Niin ja sitten on vielä pieni kooste, että minkälainen tauti se jäykkä kouristus oikeasti olisi tähän maailman aikaan, jos esimerkiksi rokotusohjelma ei ole kunnossa ja sen onnistuu saamaan. Klassinen taudinkulku jäykkä kouristus voidaan jakaa kolmeen vaiheeseen. Ensimmäinen oire on yleisesti leukalukko. Se on selvästi yleisin oire. Se on ja kasvolihasten kouristuksesta johtuen tulee tämmöinen ivahymy, jota ihminen siis ei saa pois. Ihminen voi tulla vastaanotolle ja koko ajan tämä ivahymy on päällä. Lisäksi yleinen oire on niskajäykkyys, nielemisvaikeudet ja puhe voi olla kohtalaisen epäselvä ja yleinen rauhattomuus on myös yleistä. Eli tämmöinen potilas, kun tulee vastaanotolle, niin on hyvin vaikeaa heti aluksi keksiä, että se on tetanus. Voi olla epäselvää puhetta, rauhattomuutta, jotakin tämmöistä virheasentoa ja muuta, mutta tuo leukalukko on ehkä semmoinen todennäköisesti helpoiten löydettävä oire. Tämä on ensimmäinen vaihe ja tässä vaiheessa jäykkäkouristusta nyt pitäisi kiireesti sitten lähteä hoitamaan. Jos ei tässä vaiheessa tätä tautia saada pysäytettyä, niin se tauti etenee tosiaan rintakehän ja keskivartalon ja raajojen alueelle, jossa tulee isoja kouristuksia esimerkiksi jonkinlaista äänistä tai valoista. Jäykkäkouristuspotilaita hoidetaankin hämärässä ilman mitään ääniä ja henkilökunnalla on kumitossut jalassa ja pyritään pitämään nämä kouristuskohtaukset mahdollisimman vähissä. Tämä kouristus on sillä tavalla ikävä, että henkilö on tajuissaan ja ne on hyvin kivuliaita. Jäykkäkouristuksessa voi tulla ihan luun murtumiakin, että nämä kouristuskohtaukset on niin kovia. Lisäksi tietenkin tämä kouristus estää potilasta hengittämästä ja potilas voi taipua tämmöiseen tyypilliseen opistotonusasentoon, se on tuossa seuraavassa diassa kuva siitä. Ja tämä on nyt tämmöinen hyvin tyypillinen raju tetanus. Ja sitten tämä kolmas vaihe on, että sen jälkeen kun tämmöiset kouristuskohtaukset on alkaneet, niin ihminen täytyy yleensä esimerkiksi sitten nukuttaa tai rauhoittaa. Ja joka tapauksessa tulee hyvin pitkä toipumisvaihe. Ja siinä ennen sitä tulee vielä sitten tällaisia autonomisia hermoston vakavia toimintahäiriöitä, esimerkiksi erilaisia sydänoireita, hyvin yllättäviä tai esimerkiksi hyvin korkea kuume, niin nämä on sitten tämä kolmas vaihe, joka voi tulla hyvinkin yllättäen hiukan lievempäänkin tetanukseen. Tetanus voi myös olla paikallinen, eli se on siinä vammaraajassa olevia kouristuksia, etenkin rokotetulla. Tässä on tämmöinen tyypillinen opistotonus tämä maalaus, mutta ne kouristukset on hyvin voimakkaita. Me katsottiin ensin sairauden hoitoilmoitusrekisteristä ja sen jälkeen keräämällä henkilöiden potilastiedot ja löydettiin Suomesta nyt 2000-luvulla 21 jäykkäkouristustapausta, eli noin 1,25 vuodessa. Kolmannes potilaista oli nuoria ja se tetanus oli yleisesti paikallinen. Kaksi oli tarkkailtavana heistä sairaalassa ja kaikki toipui täysin. Ja näillä oli selvä, nämä oli hyvin tätä Turun seudun alueelta oikeastaan valtaosa tai noin puolet näistä. Eli joko siellä on enemmän tai sitten näitä tapauksia huomattiin siellä alueella enemmän. Mutta sitten 2/3 potilaista oli iäkkäitä ja puutteellisesti rokotettuja ja he sai vakavan taudin. Potilaiden keski-ikä oli yli 70 vuotta ja 2/3 oli naisia, mikä on tyypillistä, koska näitä naista saattaa puuttua rokotukset jopa kokonaankin tai on yksittäisiä tehosteita. Tuonikäiset miehet sentään on saaneet puolustusvoimissa aikanaan rokotuksia ja näin ollen heillä on sitä lähtösuojaa paremmin. Ja yleisimmät komplikaatiot, vakavat komplikaatiot, oli erilaisia sydänkomplikaatioita ja keuhkokuume. Lähes kaikki oli tehohoidossa näistä vakavan taudin saaneista ja hiukan vajaa puolet hengityskoneessa. Ja sairaalahoidon keskipituus oli 44 päivää ja vakavien ja taudista selvinneiden hoidon keskipituus oli 71 päivää. Eli pitkä sairaalahoito. 4 potilasta kuoli siis kaikesta nykyhoidosta huolimatta tästä 21 potilaasta. Ja hoidon päämääränä on siinä alussa pysäyttää tai estää sen tetanustoksiinin sitoutuminen hermostoon, eli juuri siinä ihan alkuvaiheessa pitää antaa vielä tätä immunoglobuliinia,
ja vielä sitä haavaakin voidaan revidoida, jos se vielä tiedetään ja se haava on olemassa, ja mikrobilääkkeelläkin voidaan yrittää, mutta tämä ainoastaan, tämä ei poista sitä hermomyrkkyä, joka on jo sitoutunut ihmiseen, mutta tällä voidaan poistaa sitä, mikä vielä ei ole sitoutunut mihinkään, mikä on ehkä verenkierrossa tai vielä siellä haavassa. Ja sitten toinen päämäärä on pitää potilas hengissä ja lievittää sitä kärsimystä niin kauan, kunnes se hermomyrkky sitten saadaan pois sieltä kudoksista kokonaan, että se on poistunut sieltä kokonaan. Eli yleensä sedaatio, eli henkilö nukutetaan tai ainakin annetaan lihaslaksantteja hengityskonehoitoon. Ja sitten yritetään näitä autonomisen hermoston häiriöitä kontrolloida, eli varaudutaan erilaisiin nopeisiin rytmihäiriöihin ja myös just korkeaseen kuumeeseen tai tällaiseen, että peruselintoiminnot pysyy kunnossa. Ja sitten tämän pitkän sairaalahoidon jälkeen, niin kolmas vaihe on sitten tämä toimintakyky ja mahdollisen pitkän tehohoidon jälkeen, niin tämä kuntoutus. Monelle jää liikuntaongelmia näistä kovista kouristuksista johtuen, ja lisäksi tämä pitkä tehohoito muutenkin tietenkin vie ihmisen huonoon kuntoon. Eli hoitamaton jäykkäkouristus on kohtalokas nykymaailmassakin, ja ennuste tehohoidolla on hyvä, mutta ei siltikään vielä kaikki ei ole selvinneet. Osaksi tähän Suomen aika suureen kuolleisuuteen syynä on se, että näiden potilaiden tetanusta ei ollut diagnosoitu ajoissa, eli siellä oli aika pahat leukalukot ja kouristukset ja edelleenkään sitä jäykkäkouristusta ei ollut keksitty. Eli nyt on tärkeää muistaa, että meidän vanhoilla ihmisillä tai iäkkäillä ihmisillä edelleenkin on jäykkäkouristusta. Eli koosteena voi sanoa tästä, että ikääntyneillä ja rokottamattomilla on muistettava tetanuksen mahdollisuus. Taudinkuva alkaa yleensä sillä leukaoireella ja sitten jäykkyys ja kouristus tulee seuraavana. Tyypillistä oli muun muassa, että nämä tetanuspotilaat olivat käyneet useilla lääkäreillä, että ne olivat käyneet sen leukaoireensa takia ja sitten ne olivat jossain jopa hammaslääkärillä ensin ja sitten näyttämässä sitä leukaansa muuten ja sitten lopulta käyneet neurologilla ja oli psykiatrillakin käyty, kun oli ollut niin rauhattomia ja tässä oli paljon kontakteja oli kyllä näillä potilailla tässä alkuvaiheessa. Mutta hoito vaatii varautumista aina muun muassa sydänoireisiin, että vaikka potilas näyttäisi kohtalaisen hyväkuntoiselta, niin nämä sydänoireet tuntui näissä kotimaissa potilaissa, että ne oli hiukan unohdettu ja yhtäkkiä tulikin jotain kovia rytmihäiriöitä tai muita sydänoireita. Ja rokotetuilla ikäluokilla voi olla tätä paikallista tetanusta, joka olisi myös havaittava ja hoidettava, ettei se yleisty. Kiitos.